vaikka jäkälät. Sitä tulee joskus ostettua kaikenlaista, etenkin retroa. Esimerkiksi kun pelimuseon tarpeisiin olin etsimässä Spectrumille kortinlukijaa, niin samassa kaupassa oli myynnissä kaikenlaista muutakin. Eikä pelkkää Spectrumia, kuten tämmöinen Misfits Micro Farts moduli 64. Kauppahan on siis The Future was 8-bit TFW8B.com. The Future was 8-bit. Ja siellä oli kuulkaa kaiken näköistä mahtavaa tavaraa. Retro-kampetta. Ja tämä Misfitsin Microfarts pelikokoelma moduuli 64. Misfit on suomalainen pelintekijä, retro-pelintekijä. On tehnyt, no en tiedä paljonko on tehnyt pelejä, mutta päätellen siitä, että tälläkin kokoelmalla on se parikymmentä peliä, niin, vai ylikö parikymmentä, niin aika paljon on tehnyt pelejä retrolaitteille. Ja myös esimerkiksi VIC-20:lle ja niin poispäin. Aivan hirveän paljon kaikkea kivaa. Joten, vilkaistaanpa, mitä tämä moduuli on syönyt. Okei, kaikki putoo ja räjähtää. Noin. Ja hän boottaa. Siinä on paljon pelejä ja hei, moduulista pääsee takaisin basickiinkin, mainiot. Ja moduulissa on nappi, mistä pääsee palikko. Eli okei, siinä on se vajaa 20 peliä. Kokeilla. Vaihdetaan joystick-porttia. Noin. Tämä alus liikkuu välillä itseksi. Välillä ylöspäin, välillä alaspäin. Onhan tää nyt pelisuunnittelua vai alkaako joystickini rakaamaan? Nappia pohjassa painamalla. Kampuu tasaisesti. Okei, mukava yksinkertainen peruspikku räiskintäpeli. Mötöt sieltä välillä tulee vähän nopeammin vastaan ja oman aseen ohjaus on välillä hieman haastavampaa. Ihan ok, pieni merkkuli peruspeli. Näkyy olevan kaksin pelin mahdollisuuskin ja vihollisten määrä kasvaa pelin edetessä. Okei, okay. Backman! No tästä ei ole kauhean vaikea keksiä, että mistä pelistä on esikuva innoitus haettu. Olen tässä ihan yhtä hyvä kuin normaalissakin Backmanissa. Ohjaus on näköjään kohtuu tarkkaa, että joo, tyyppi pysähtyy heti kun joystickista hellittää ja täytyy just oikealla kohdalla vääntää itsensä mutkasta, joten ei ole ihan kaikkein pelaajaystävällisin Backman-versio, mutta ok. Bong! Oi, nyt mennään niin Atari 2600 maailmoihin. Tässä on määrättyä, tai siis sattuneesta syystä olen Atari 2600 pelannut jonkun verran tässä viime aikoina, ja siellä on näitä vanhoja erilaisia Pong- ja Breakout-klooneja aika paljon. Ja tässä mennään sinne yksinkertaisuuden syvään päähän. Vai et? All right. Car Race, joo. Okei. Hetki, mitä tää?
left right steering ylöspäin, kaasut, noniin. No, vaihde kasvaa, kun tökkii ylöspäin, joo. Ja räjähdys kosketuksesta, oikein, mitä? Noniin. Kiihtyy. Noi. No tässä highscorekin taisi olla, mutta ruudussa ei pisteitä paljon vilko. Hauskoja pikku bugeja siellä kanssa menee. Joo, highscore tulevasta pelin jälkeen. Shinnys Hill. Aha. Ilmeisesti pitää päästä tuonne ylös näitä putoilevia asioita. Väistellen tyyppinäköjä liikkuu koko ajan. Päästät joystickista irti, tai tönäset johonkin suuntaan ja päästät irti, niin tyyppi jatkaa juoksemista siihen suuntaan. Jei, mikä mahtava päätös jännittävälle juoksulle. Color Bricks. Tetris. Okei, okay. Tai Coloris. Kenties. Ai että. Joo, kolorissihan se. Ai että. Alright, Computer Sport 1 kilometri, 100 metriä ja ski. Olisiko tässä talviurheilu teemapäivää? Okei, joystickin vatkutusta. 1000 metriä, en ole kyllä nyt juoksemassa 1000 metriä. Ai et. Ei ole maaliviivoa. Olen nyt vähän pettynyt, mutta 7,9 sekuntia ja maailman ennätys. Ottakaa mallia. Entäs hiihto? Okei, miten pitkä matka tässä pitää mennä? Joo, en kyllä mene pidempään, mutta tuo jos vie museolla pelattavaksi, niin voi joystick parkoja. Okei, ohjataan palloa. Varmaankin koitetaan väistellä objekteja, kyllä. Pallolla on hidas ja veikeä ohjas, inertia on paljon, eli täytyy aktiivisesti jarruttaa se liikettä, mikä tekee pelaamisesta vähän tavallista haastavaa. Danica's Panic. Luin ensin, että piknik. Danica's Picnic, se olisi kyllä kiva. Okei. Tämä on vahva flashback Nintendon Game & Watch-peleihin. Yksi niistä, ellei jopa se ihan ensimmäinen niistä, oli juuri tällainen, että
tyyppi on maljan kanssa ruudun alareunassa ja kerää, ottaa kiinni asioita, mitä sieltä puuttuu. Eli äärimmäisen vanha peli-idea. 70-luvun lopulta, olettaisin. Aika rauhallinen meininki, ehkä se kiihtyy ajan mittaan. Dishwasher. Okei. Tää on niinku Tapper-klooni. Tapper-tyyppinen peli, baari Mikko kerää tuoppeja ja tiskaa niitä. Siinä missä Tapperissa taas koitettiin juottaa ihmisiä. Tämä on menee näyttää baari työntekijän elämää hieman toisella tavalla. Sen jälkeen kun Tapper baari dunaamista sen jälkeen mitä Tapper-tyyppi on ensin puuhannut. Toinen juottaa ja toinen tiskaa. Sitä se elämä on. Oho, sieltä pääsee myös alas. Vauhti vähän kiihtyy. Jos tämä kiihtyisi nopeammin, niin tässä olisi aika hyvä kilpapelipotentiaali. Aika mainio. Ah, tuo tulee nopeammin. No niin. Koneen pysähtymistä ei tarvitse odottaa, vaan sinne voi suoraan laittaa jonon lisää. Tää on maino, tää on kerrassaan dishwasher. Nyt tykkään. Dungeon Mates. Okei. Tiisa tyyppi on luolastossa, josta ei tiedä, missä se luolasto oikein nyt meneekään. Välillä tulee tuo pikku vilahdus, että missä on. Hirviö tulee perässä. Eli tuon värikkään ympyrän luokse varmaan sitten pitäisi päästä. Aika painajaismaiset äänet. Ei, hirviö, ei. Jäin kiinni. Aika mainio. D. Escape. Jaha. Ai tällainen räiskintäpeli. Goat Tron. Goats Tron. Tää on Jeff Minter klooni meininkiä vähän niinku. Minterin tämän tyyppinen peli nyt olikaan, missä alus menee seiniä pitkin.
johonkin myyttiseen. Aika hyvä. Gridless Runner. Niinhän se oli Grid Runner, oli se Jeff Minterin peli, ja tää on nyt sitten Gridless Runner. Olikohan meitä lähdet Minterille? Saattais tykätä. Tykätä, jos näkis vähän se, millä tavalla hänen vanhaa ideansa on muokattu. Omalla aluksella niin liikun ja ammun noita sinisiä möllyköitä, mitä ruudulla menee, mutta siellä on kaksi vihollista, jotka kanssa samaan aikaan tulittavat mun alusta. Aika paljon saa pelaa ja katsella ympärilleen. Aika mainio. Mutta siinähän ne olikin. Eli tällaisia F1, F3. Olisi ollut lisää. Lisääkin näitä. Okei, en minä nyt kerta istumalla kaikkia näitä rupea käymään läpi. Mutta Misfits Micro Farts pelikokoelman moduuli, miniatyyri, pelejä. Commodore 64:lle, Can You Master Them All, 40 peliä yhdellä moduulilla, Mega Cartridge Collection of All C64 Games created by Misfit, Mika Keränen, Can You Beat All the Games, 40 peliä, jotka pitäisi voittaa, ois siinä nyt vähäsen tekemistä, mutta näyttää siltä, että minä jatkan näiden pelien parissa myöhemmin, mutta en nyt tällä yhdellä istumalla. Tämän kokoelman voi tilata sieltä The Future Wars 8-bit-kaupasta tfw8b.com. Ja pelit on tehnyt Misfit, jonka pelejä löytää osoitteesta misfit.itch.io. Misfit on tosi aktiivinen, tosi mainio retro-pelin kehittäjä. Ja minulla oli kyllä suuri positiivinen yllätys, kun bongasin sieltä kaupasta, että hetkinen, Misfitin pelejä mikromoduulilla. Aika siistiä. Ja tämmönen pieni sievä moduuli. Mutta ei muuta tällä kertaa. Olkaa ihmisiksi.